Aloitin. No jos sä sanot totsakke, mä oon annut ja sanot sen, että on tuli. Okei, okay, noin. Ja voitte tsiikaa tähän kameraan. Okei, okay, no niin. No niin, mä oon Sakke. Moi, mä oon Hannu. Tää on tulikoe. Alright, Hannu. Kumpaa teet mieluummin, soitat vai tekstaat? Kyllä mä ehkä tekstaan, vaikka onkin vanhaliiton mies, niin kyllä se on mennyt siihen. WhatsAppissa? Näin. Joo. Sitä ei ollut vaihtoehto, mutta kuitenkin. Joo. Okei. Okay. Kaikki vaihdot tehty ja Vesko saa punaisen, niin kumpi meistä menee maaliin? No, se olisi ihan kiva kokeilla. Mä voisin mennä. Antaisi mulle. Kyllä mä luottoa sun. Joo. Olka päivä, että mä tein kestä sitä. Okei, okay, mä torjusin vaan jaloilla, mä dyykkaisin yhtään. Mm, just. Okei, okay, eli seuraava olisi, ketä henkilöä ihailet? Ketä henkilöä ihailet? Mm. Oliko tää niinku meijengistä taas? No otetaan silleen. Vai koko maailma? Otetaan niinku ihan koko maailma. Ja sitten sen jälkeen mä halusin kyllä tietää sen joukkueesta, ketä sieltä. Sieltä mä nyt löydän. No, on siellä pari. Koko maailmasta. Nyt tuli paha. Mä en ole ikinä ollut mikään hirveä fanittaja kenenkään. Mm. Mutta mitä voisin sanoa tähän? Joku poliitikko. Tai en mä tiedä, poliitikko voi olla. Kyllä mä katson niinku Niinistöä esiin. Kyllä mun mielestä se on niinku tosi hyvä tyyppi. Niinku rauhallinen ja tietää mitä tekee. Ja. En mä nyt tähän välikäsin keksi mitään muuta. Mistä kulkuvälineistä pidät eniten, kun sä matkustat? Kulkuvälineistä? Kyllä. Kyllä musta on tullut vähän semmoinen kermapylly, että mä tykkään omasta autosta. Mutta jos on kulkuvälineet tämmöiset julkiset, niin kyllä mä junasta tykkään, se on nopea ja pyrin aina, jos on mahis, niin ottaa juna kyllä. Joo, se on ihan. Se on ok. Kenet joukkueesta ottaisit mukaan zombi-apokalypseen? Nyt tuli päästi yllättämään. Joku ihan aivopää pitää. Joku ottaa. Ihan hullu. Joku, jolla olisi kumminkin voimaa ja olisi pää kohdillaan. Vaikka. Kyllä se vaikka, siis nyt kyllä ehkä orji voisi olla kova. Joo, orji. Se voisi pistää menessä. Joo. Kuka on joukkueen paras pukeutuja? Mä haluaisin tähän sanoa kummankin paras ja huonoin. Se on Sanson. Eli huonona ehdottomasti Matti Hänninen. Se on niinku ihan karsee. Mut kyllä mä sanoin, että sit parhaimpi Joel Mero käyttää tosi paljon aikaa siihen, että se niinku löytää hyvän semmosen sateenkaaris. Joo, ja se koko paketti, se on aina hyvä. On vähän meikkaa siinä välissä. Niin. Ja sit Bärillä on hyviä vaatteet kans. Se on, siitä on tullut, vaikka se ei oo mikään suomi-ruotsalainen, kyllä se vähän siltä näyttää vaatteessa kanssa. Mutta ne kaksi on kyllä varmaan parhaat. Huono Hänninen ehdottomasti. No niin. Sitten, jos saisit lainata yhtä vieressäsi istuvan jengiläisen ominaisuutta, mikä se olisi? Elikkä vieressäsi istuvan. Mun vieressä. Niin no niin. Jos ei hirveästi muita on, niin sun ominaisuutta ei nyt ihan liikaa. No ei, on. No varmaan semmonen pelisilmä. Pelisilmä ehkä on semmonen. Joo. Mistä voisi olla ehkä apua, niin itsellä sitä ei hirveästi ole. Okei, no joo. Vai oletko eri mieltä? On sulla peli sillä. Ei, mutta siis sun vahvuus. Joo, niitä ei moni ole kyllä. Se ei ollut vaikea. Okei, okay, sitten, eniten kuuntelemasi artisti? No mähän olin siis junnupana vähän semmoinen, että mä varmaan kuuntelin eniten Lil Wayne ja tämmöistä hip-hop-musiikkiä. Elikkä silloin aikoina oli se, jos pitää yksi artisti sanoa, mutta nyt nykyään kyllä mä kuuntelen. Musta on tullut kauhean vanha. Se on ihan pehmo. Joo, mä kuuntelen tosi, mä tykkään hirveästi italialaisista. Okei. Okay. Mä tykkään Vasco Rossista, mä tykkään paljon. Se on semmoista
Se on niinku italialaiset iskelmämusiikkia. Mm, tuo on se tyyli. Joo. Kyllä mä tykkään. Ja sit tottakai Eros Ramazzotti, siellä on semmosia, mitkä yhdistää vähän. Tai niinku sit kun on muita, jotka ei tunne ihan niinku sitä Italian kulttuuria sen enempää, niin sit Eros Ramazzotti kaikki tietää. Niin. Ja sitten mut mun täytyy sanoa, että jos mä menen vaikka Spotifyhin johonkin, tiedät sä top 50 maailma, niin ei mulle löydy enää kympistä mitään. Se on ihan... Kyllä se on ihan sama. Se on vaikea. Ei sillä oikein. Itselläkin on. Kyllä se menee siihen vähän erilaiseen sitten musiikkiin itselläkin. Mut nyt täytyy sanoa, että yksi artisti varmaan kaikki kirjoittaa alle joukkoon. Sitten IVG, että varmaan spagetti pysyy. No niin. Tuo ennen 2020-luvulla. Sitä on kuultu. Joo. Sitten... Seuraava oli semmonen kuin Guilty Pleasures TV Series, eli vähemmän suosittu TV-sarja, jota katsot. Vähemmän suosittu? Mä katson tietenkin paljon noita suosittuja. Suosittuja on mennyt kyllä, mutta ehkä semmonen, mitä ehkä yleisö ei tällä hetkellä, mitä katsoo, mitä yleisö ei tiedä, niin ehkä se TV-sistä kertova sarja. Joo. Et se on ihan se, onko se Apache. Joo. No miten semmonen, onko sun mitään semmoista, mitä katot, mitä et välttämättä kertois kaikille, että katot? Tekemään vois kertoa. Sinkkuelämää tai jotain tommoista. Mä en kyllä katso mitään laavailantia tai mitään tommoista. Okay. Ei oo kyllä. Täytyy myöntää, että mulle sieltä suunnattiin mitään tommosia salaisuuksia. Joo. Okei. Okay. Joo. Mitä ilman et voisi elää? Perhettä. No se oli. Se tuli se oli helppo. Se on varmaan se joo. Sama esitellä varmaan. Sitten sukset vai lumilauta? Kyllä mä lumilaudalla on mennyt silloin, kun olen vielä joskus mennyt. Mut siinä meni rannet poikki, niin se jäi siihen. Siihen kyllä se lumilauta on. Okei. Okay. Paras saamasi neuvo? Mä oon itse asiassa kysynyt vanhoilta ihmisiltä monesti, että, niin kuin, että mikä olisi paras neuvo elämään. Ja moni sanoo sitä, että turha ressaa huomisessa, että kaikki järjestyy. Sitä mä oon alkanut niin kuin käyttää, että jos ne on niin paljon enemmän nähnyt elämää ja kokee, että se on paras, niin se on kyllä mulle paras. No, on ollut. Ei huono olekaan. Joo. Sitten, no suosikki vastustaisi Veikkausliigassa. Suosikki vastustaja silleen, mitä vastaan on, ehkä saa eniten niin kiksei. Kyllä se näkyy on se niin kuin HJK siinä tapauksessa. Kyllä siinä on niin paljon tunnelatausta jo ja kyllä, joo, se on se. Derbe. Se on se. Kaikkien aikojen siistein pelipaita. Joo, toi on... Vitsi, nää on vähän paha, kun nää tulee niin nopeasti. Mutta mä aloittaisin, kyllä mä tykkään Italian maajoukkueen se yksi pelipaita, semmoinen tosi tiukka puman pelipaita. Mä en muista, mikä se oli se, ne kisat. Olisiko se 90? Oh, meneekö se niin kauas? En mä tiedä. Se oli se ne kisat, kun Balotellilla oli se. Oh, okei, okay, se on. Ne raidat sellaiset semmoset kinosyteipit. Mä tykkäsin siitä paidasta hirveästi. Mut kyllä mulla on ollut onnekas, että mä sain De Rossin paidan. Mä tykkään AS Roomasta. Mulla on De Rossi yks kappan paita. Se oli makea. Niillä ei oo mitään sponsoreita siinä ollu. Mm. Se on ehkä sit seurajoukkueessa makea. Kaikki aikoin makea. Joo. Ei siinä mitään. Alright, no niin siinä. Hyvä.